Moikka, moi, se on Jepu VD täällä taas. Nyt kuvataan video. Eli jos te näkisitte mun naaman, niin toi mikä nyt onkaan. Toi. Näkisitte mut kuulokkeilla, mä oon mun kaverin kanssa puhelussa. Sano ai niinku sä et kuulu kameralla. No mulla on kuulokkeet. No voimme vetää ilman kuulokkeitakin. Noi, nyt. Eli tosiaan mä oon yhteyksissä mun kaverin kanssa. Me pelataan Craftopiaa jälleen kerran. Tää on osa 5, koska se joku osa oli osa 4. Ei kun oliko se? Joo, se oli osa 4. Eli, tai sitten jos on väärässä, niin pistäkää kommentteihin. Eli siis tosiaan, tulee silti osa 5. Vaikka mä skippaisinkin yhden jakson. Se 4. jakso tulee sitten jälkikäteen. Jos toki tulee. No niin, mä oon täällä. Missä sä oot? Mä oon täällä ylhäällä. Okay. Mitä sä biletät? Tässä on mun tapa bilettää. Minne tää Ota, on? mä laitan kuvaukset itekin päälle. Okay. Mä oon YouTube täällä Henry123. Nyt kuvataan videota kaverin kanssa. Moi! Eli Jepu VD. Niin. Ei saa paljastaa mun oikeeta nimeä. Missä Henkka? Eli niin. Tässä on vähän ilmoitusta kautta tällaista. Eli tosiaan te saatatte kuulla mun kaveri äänen, koska me ollaan puhelinyhteyksissä. Koska minkä mun takia tästä on? Tää ei oo muuten kivaa, vai mitä? Että ensimmäinen asia, että ehkä alkaa blogivideot, tai ehkä ei. Mä tiedän minkä takia se ei saa tehdä vlogeja, mutta mä en kerro minkä takia sä et saa tehdä vlogeja, koska YouTuben salaisuudet. Niin. Ja sun omat henkilökohtaiset asiat. Hei mitä? Täällä on multaa. Täällä on seinämultaa. Mitä? Täällä on seinämultaa täällä sun farmillas. No kattoo. Niin on. Minkä takia? Mä teen vaan siitä. Koska se oli nopein tapa tehdä. Ok. Joo, siinä hyvä. Hei, saanko mä yhden tällaisen lautasiidin, koska mä tarvitsen niitä, koska mä taidan tehdä itsellenikin joskus hienon servun. Nää. Ajota multa. Ai. Jos. Sä ajotit multa. Ajaa. Tarvitsetko VL? Mitä? Tarvitsetko VL? No tartteisin VL, että mä saisin mun ailoan itselleni. VL. Mä antaa sitten kun mä saan VL. Ok. Eli tosiaan katsojat, vielä tässä videossa ette pääse mun maailmaani, paitsi jos mä annan. Muuten te ette pääse mun maailmaani. Mä pääsen maailmaan jo päässä. Niin pääsee, eli siis Eli tilatkaa nämä kanavat, jotka tässä näkyy. Käykää tilaamassa Henrits, 123 WZ, MLG Master ja Pelaaja GT. Ja tässä on vielä viimeinen. Niin, eli siis mun kanava. Jos te olette mun kanavalla nyt, niin ihmettelette, että minkä takia täällä on tällainen. No varmastikin ihmettelette. Vaikka ei teidän tarvitse ihmetellä, koska tää on mun kaverin servo. Niinpä. Niin. Ja tää on vähän matkittu Sinomiehen vanhoista videoista, nimittäin sillä oli tällainen palloalku. Tai sellainen musta alkupallo. Jos olette katsonut ensimmäisiä tai jotain niitä 2014-2013 videoita.
Mä katon YouTubesta 2014-2013 videoita. Ja jopa 2011 videoita. Ihan kiva. On video. Ai ja Belindakin. Onks Belindalla YouTube-kanava? On. Ai jaa. Mut se ei oikein oo mikään edistyvä. Ai jaa, eli eikö se ole silleen, onko se silleen ihan normaali? Ei se oo aktiivinen. Onko? Mä en tilas. No, vois tilata sen kanavan. Mikä sen kanavan nimi on? En mä muista. No sitten en tilaa, kerta ei löydy. Pitäisikö vaihtaa viikinkihattu? No. Pidäks mä tän vai pidäks mä... Joo. Laita se viikinki kello. Se toinen on parempi. Tää toinen on meidän kahden kaveri. Miksi sä hakkaat sitä hirveä? Mitä? Rade. Okei. No. En mä muista enää miten radetettiin. Ota jako-ovan ja paina minusta. Okay. Mä voin painaa susta. Ai jaa, sä lopetit puhelun sitten. Moikka.
Tämä video oli siis tässä näin. Jos oli vähän se hiljainen nimeltään, niin hermottoisimme. Se olisi vaan moikka moi!